Kato, hitto mikä arvo. Aivan valtava. 400 mikrowattia. Kato, 600-700 mikrowattia täällä. Aivan suunnattu, aivan tavata. Melkein 1000 mikrowattia. Yli 1000. Tää on kuin paloauto. Täällä mittari on täysin pohjassa. Eli se on täsmälleen toi laivan toi antennimasto. Se suunta. Plus toi 3G-asema. Tossa noin toimii. Ja tossa on GSM-asema tuolla joella. Tää kerää niin paljon säteilyä täällä. Kun meillä oli kaikki koneet ja laitteet sammutettu kotona ja kaikki lamput. Mä jopa vedin pääkatkasijalta kaikki sähköt pois ja se jatkui yhtä lailla tämä valtava tärinä, joka melkein vei niin kuin tajunnan. Ja mulla oli pakko mennä ulos kävelemään Katajanokalle jollain tavalla kokeilemaan vaan, jos on helpompi olla jossakin. Sitten mä kävelin monta tuntia siellä ristiin ja rastin talojen välissä. Ja mä huomasin siinä, kun on eroa, että riippuen siitä, missä mä oon, niin se tärinä on vahvempi tai heikompi. Et siitä syntyi sellainen hyvin omituinen maantieteellinen niin kuin reitti ja kartta. Mä kävelin melkein 6 tuntia sen yön aikana. Niin mä huomasin, että tärinä on kaikkein pahin, kun mä oon yhden määrätyn makasiinin, sataman makasiinin vieressä. No täällä sisällä on 0,1 ja tää alumiinikori suojaa ja sitten mulla on noissa ikkunoissa hiilikuituverkot. Että täällä mä just pärjään, kun ei juoksentele tonne pihalle. Hella oli se pahin. Sähkövatkaimet. Pölyimuri. Sitten kun pestiin pyykkiä, mä oon taas pihalla. Alussa pantiin astianpesukone päälle. Mä menin ulos sitten. Mä ajattelin, että ei kyllä on helpompi ruveta tiskaamaan käsin, kuin juosta aina pihalla, kun kone on päällä. No sit mä en voinut kohta enää olla koko talossa. Tällainen baldakiini eli sänkysuojan on hyvä pakopaikka ja turvapaikka sähköyliherkälle. Ja minusta tämä on niin kuin ainoa täysin turvallinen tila, missä voin olla. Ja kun yön viettää tässä, niin jaksaa sitten ainakin osan päivästä taas olla. Tämä kangas, eihän sitä ole suunniteltu sähköyliherkkiä varten, vaan ohjuksia suojaamaan. Ettei väärät tahot pääse niitä laukaisemaan. Ja se perustuu siihen, että siinä on äärimmäisen ohuita metallilankoja tässä puuvilla kankaaseen niin kuin kudottu siihen itse kankaaseen.
voimalinjat oli reilun 60 metrin päässä talon seinästä, niin en pystynyt olemaan siellä talon sillä puolella juuri lainkaan. 10-15 minuuttia, niin tuli yleensä niin huono olo, että piti siirtyä jonnekin muualle. Järjetön. Se on niin pohjassa kuin mittari voi olla. Se on niin. Mutta siellä on kaikki. Siellä on hirveä määrä uusia laajakaista, eli internetlähettimiä. Ja sitten siellä on 3G koko satsi, koko rivi ja sitten on GSM ja sitten on hirveä määrä armeijan myös, että ne on sellaisia omituisia. Ne, jotka asuu näissä taloissa, niin nehän saa ne asuntoonsa nämä arvot. Etenkin nämä isot ikkunat tuolla ylhäällä, niin joka melkein samalla tasolla vielä. Niin. Tällainen tukiasema säteilee, jos ollaan niin kuin normaalisti ollaan 100 metrin päässä siitä, niin se säteilee ehkä muutama milliwattia. Asunnossa ehkä, jos on ihan ulkopuolella, niin se voi olla monta milliwattia, mutta muuten se on niin kuin 10 mikrowateista 1000 mikrowattiin se säteily. Ja se, mitä siis on sallittu, on 10 wattia. Ja 1 milliwatti on 1000 mikrowattia ja 1 watt on 1000 milliwattia. Eli se on suunnaton määrä. Mutta mä oon tämän 5 vuoden jälkeen, niin mä oon mun omalla mittarilla ja mun näillä tuntemuksilla, niin mä pystyn niinku päättelemään, että mä reagoin, kun säteily ylittää 10-20 mikrowattia. Eli silloin mä alan tuntea niin kuin hermoissa, selkärangassa, mä alan tuntea kramppeja ja sähköistä tunnetta niin kuin suussa, limakalvoissa, kielessä, hampaissa. Tämä on siis ihan muutaman 10 mikrowattin jälkeen. Mä en voisi ikinä nukkua 100 mikrowatissa. Mulla on kotona nyt täällä on sellainen 5-6 mikrowattia, mökillä on 3-4 mikrowattia. Jollain tavalla pysyn hengissä niissä. Pitäisi olla 0 tai 1 korkeintaan. Kadulla on jatkuvasti on niin kuin 10, 100, 1000 mikrowateista säteily. Jos menee tavarataloon tai paikka, missä on vlania, niin on useita tuhansia mikrowatteja. Ja se aiheuttaa kaikenlaisia tuntemuksia. Suolistossa, vatsassa, kaikissa lihaksissa, nivelissä. Oikeastaan aluksi kärsin keskittymisvaikeuksista ja todella kärsin siitä, että mä en pystynyt keskittymään siihen työhön. Se oli niin kuin ne ensimmäiset tuntemukset ja mä todella niin kuin, se häiritsi mua hirveästi, koska mä olin kiinnostunut siitä työstä ja mä en pystynyt keskittymään aivoillani tehtävään enkä myöskään silmillä siihen näyttöön tai siihen tekstiin, mitä mä olin luomassa. Sitten tuli myös muistiongelmia. Jos rakentaa ohjelmaa, niin
niin sen logiikka pyörii päässä ensin. Eihän se itsestään tule siihen koneeseen, vaan se rakennetaan omista ajatuksista ja se täytyy niin kuin kehittää ensin omassa päässä. Ja kun tämä rupesi sitten pätkimään, että en muistanut enää, että missä vaiheessa mä olin sitä ohjelman kehittämistä, niin työ todella kärsi siitä. Millennium-asia oli iso juttu ihan koko maailmassa ATK-alalla. Ihmiset, jotka silloin olivat tekemässä, niin ne eivät osanneet käyttää näitä vanhoja järjestelmiä, mitä minä olin taas oppinut käyttämään ja opiskellutkin aikoinaan 70-luvulla. Minulta sitten pyydettiin apua tällaisen järjestelmän korjaamiseen, jotta se pärjäisi tämän vuosituhanteen vaihteen yli. Suoraan edessä oli oma kone ja sen oman koneen takana oli toinen työntekijä ja sitten kummallakin sivulla viistosti oli kone. Et aina oli 4 koneen ryhmä ja sitten tietysti siis selän takana oli toinen ryhmä, 4 ryhmä ja niitä 4 ryhmiä oli sitten koko tila täynnä. Ja se alkoi sillä, että se pääte, mikä mulla oli, niin sen kanssa oli ongelmia. Se näytön kanssa oli ongelmia sen takia, että se väreili hirveästi. Eli se kuva ei pysynyt paikoillaan. Ja sitä näyttöpäätettä kovasti suojattiin sitten kaiken maailman paksuilla metallilevyillä ja semmoisella. Mutta kenellekään ei ikinä silloin tullut mieleenkään, että ihmistä olisi kannattanut myöskin suojata. Että konetta vaan suojattiin. Mulla oli silloin jo ennen sitä oireita, koska mä olin töissä saanut uuden tietokoneeni silmissä. Eli mulla oli krooninen silmätulehdus. Mutta kun tämä uusi kone tuli kotiin, mitä me sitten tytön kanssa, mun tyttäreni kanssa innokkaasti katsottiin sitten illallakin ja laiteltiin valokuvia ja niin poispäin, niin siihen aikaan, siinä meni viikko, kun se kone oli ollut meillä viikon, niin sitten tuli yhtäkkiä niin kokonaisvaltaisia oireita. Eli kun mä menin tietokoneen lähelle, niin tuntui, että pää vaan tyhjeni ensistäänkin, että ei muistanut enää mitään. Sanat alkoi unohtua, tavalliset sanat. Mutta töissä kävi niin, että mä unohtelin kaikkia asioita, enkä muistanut mitä mun piti tehdä ja mille osastolle mun piti soittaa. Jos mä yritin soittaa puhelimella, niin mä en muistanut, minkä numeron mä olin ottanut. Että pian huomasin tosiaan sen, että en ole enää oikein työkykyinen. Mutta siinä tuli muita oireita, ne tavalliset sähköyliherkän oireet, eli puristus pään ympärille, huimaus, semmoinen pahoinvointi ja todella vähän semmoinen sekava olo, niin kuin olisi humalassa, että kirjaimellisesti ei pystynyt kävelemään suoraan, että jos olisi pantu niin kuin alkoholisti testaamaan tai alkoholin vaikutuksen alaisena olevat, pystyykö kävelemään lankkua pitkin, niin en olisi pystynyt. Ja kännykällä ei pystynyt sitten kyllä enää soittamaan ollenkaan. Että se aiheutti niin voimakkaan huimauksen ja pahoinvoinnin sitten siinä vaiheessa. Ja alkoi myös tulla sydänoireita siihen mukaan. Onko nyt lounastauko vai minkä takia on niin paljon liikennettä? Onko kello? Taitaa olla siinä puolen päivän aikaa. Se on selvästi lisääntynyt tässä puolen tunnin sisällä. Muutimme paremman toivossa.
sähköympäristön suhteen. Mutta vähän aavistin, että ojasta allikkoon tässä mennään, mutta niin tässä on aina, ellei sitten muuta ihan korpea. Eli joka kerta, kun painaa katkaisimesta, niin syntyy semmoinen korkeataajuinen piikki, joka siirtyy sähköverkkoon. Ja se jää siihen sähköverkkoon, se niin kuin liikkuu siellä joka ikisestä talosta, joka ikisestä katkaisijasta. Tulee semmoinen korkeataajuinen piikki. Sähköverkko on täynnä niitä koko ajan. Ja ne on tosi häiritseviä. Kun ne pisti nämä GSM Edgen eli Edgin päälle ja sitten saman aikaan virveasemat, niin silloin mä soitin 2 vuorokautta ihan koko ajan. Soitin armeijalle ja Suomenlahden merivartiostolle ja satamakapteenille. Silloin ne luetteli mulle ihan suoraan nämä tukiasemat ja lähettimien nimet, mitä oli juuri käynnistetty päivää aikaisemmin ja kertoi jopa millä signaalivoimakkuudella niin se lähetetään. Ja mä pyysin myöhemmin, että mä saisin kirjallisesti tämän vahvistuksena, mutta sitten ne ei koskaan enää myöhemmin vahvistanut tai toistanut tätä. Että heikkona hetkinen, ne sanoi, että joo, että kyllä sattumalta, niin eilen käynnistyi aika suuri määrä uusia lähettimiä Katanokolla. Ja tämä oli siis tammikuussa 2004, jolloin yhdessä päivässä multa lyötiin lopulta kännykkä pois. Sen jälkeen mä en ole voinut käyttää kännykkää. Oot sä oot sillalla, Rosellalla? Ei, vaan tää on tässä laivan neuvonnassa. Aha, voiko sinne yhdistää tonne sillalla? Onko siinä kapteeni tai perämies? Joo, kiitos. Hallå? Ja, är det på Rosella? Ja. Det jag undrar nu är att när den här nya expressbåten kommer, det här nya fartyget, så kommer det att vara samma personal som flyttar över dit? Och kommer det här vet du alls hur det här radarsystemet kommer att fungera? Nej, det vet vi nog inga detaljer om. Som om du funderar på Kan man stänga av den? handhavanden så är det nu i stort sett som på alla andra färjor. Så att det Så att man kan om man vill? Ja, alltså, jag vet inte riktigt vad du avser med det. Nej, alltså det jag ser att jag är elöverkänslig. Ja. Och jag känner av de här radarna när de är på. För Ja. vi bor här i hamnen alldeles så att vi får den här radarsignalen in i vår lägenhet och Mariella och Gabriella håller ju på över en timme före de får ut. Jag kan alltså inte exakt säga hur din situation påverkas av de här sakerna, men Alltså jag känner det vad starkt. det här fartygsbytet beträffar så Ja. ska det nog inte påverka. Ja, Vi får men ett annat fartyg på den här linjen så kan jag inte föreställa mig att det skulle inverka på varken till för- eller nackdel i det här avseendet.
Se on nimenomaan eristämään sähkömagneettisia kenttiä, lähinnä korkeataajuisia mikroaaltoja. Ensisijaisesti kehitetty sotilas- tai tiedustelupalvelukäyttöön, kun halutaan tehdä tällaisia suojattuja huoneita ja taloja. Eli että mikroaalloilla ei päästä sotkemaan talon tai huoneen tilojen sisällä olevia elektronisia laitteita lähettämällä sinne jotain ei haluttuja kenttiä. Selvästi pienentynyt, mutta vielä saisi tästäkin vähentää. Liikennettä on paljon ilmassa. Ikkunasta ei tule paljon, että enemmän tulee kuitenkin tuolta seinien läpi edelleenkin. Meillä on tarkoituksena ensi kesänä sitten maalata koko talo ulkopuolelta tällä suojamaalilla, mutta saa nyt nähdä, riittääkö rahat ja rahkeet. Siihen menee paljon maalia ja se on kallista tavaraa. Me lähdettiin tuossa illalla sitten, kun oli jo pimeetä. Ja mentiin Lahden moottoritietä ja siitä sitten käännettiin Kehä Kolmoselle. Sää alkoi olla tosi huono silloin. Sato lunta ja räntää, on semmoisia oikein isoja hiutaleita. Meidän piti kääntyä oikealle ja vähän ennen, muutama 100 metriä ennen sitä, niin mulle tuli yhtäkkiä sellainen kohtaus, että jos mä en olisi yhtään tiennyt sähköherkkyydestä siinä vaiheessa, niin mä olisin luullut, että mulle tuli sydänkohtaus. Semmoinen valtava vanne tuli rintaan, puristus ja kipu. Koko keho rupesi tärisemään, että sitten mä vaan otin sellaisen tavallaan putkinäköasenteen, että tästä en katso mihinkään muualle kuin tuonne liittymään, että se on ihan lähellä ja muutama 100 metriä, että kun sinne pääsee, niin helpottaa. Ja sitten me nähtiin, että edessä on semmoinen pitkä ylämäki ja siellä liikenne seisoo. Ja sitten kun me tullaan lähemmäs, niin yhtäkkiä mä huomaan sitten, että siellä mäen päällä menee voimalinjat. Ne menee sen poikittain sen tien yli. Normaalisti sitten mä ajattelin, että äkkiä pääsee voimalinjojen ali, mutta nyt oli se ruuhka ja liikenne seisoi siellä mäen päällä. No silloin alkoi tulla semmoinen painajaismainen tunnelma. Ei mihinkään pääse pakoon, täytyy vaan mennä eteenpäin niitä voimalinjoja kohti. Sitten mun tyttö huomaa, että siitä oikealta tulee liittymä. Ja jos siinä on kyllä välissä sitten maata, että se ei suoraan tullut siihen meidän kaistalle. Ja Hanna sanoo mulle, tämä mun tyttö, että äiti, sun on pakko mennä tosta. Ja mä sanon, että eihän mä voi mennä, kun siinä on lunta ja sohjoa ja sitten myöhemmin se kaista on varattu takseille. Mutta sitten taas se liikenne vaan nyt kähti eteenpäin ja alkoi olla sellainen olo, että alkoi tuntua, että ei ole muuta ratkaisua. Nyt on pakko pyyhkäistä tosta, että niin kamala oli se olotila, kun alkoi olla niitä kädet tärisi ja jalat tärisi ja rintaa puristi. Ja mä ajattelin, että tästä en selvitä seuraavan kerran, kun liikenne nyt kähti eteenpäin, niin kaasutin ja pyyhkäsin sen sinne toiselle kaistalle siitä lumisohjosta. Meillä oli semmoinen tunnelma siellä autossa, niin kuin sanottiin, että niin kuin pitäisi mennä miinakentän yli. Niin kuin olisi joku sotatilanne ja olisi joku miinakenttä, että mistä yritetään löytää turvallisesti toiselle puolelle tai jouduttu väärälle puolelle.
Mä ajoin niin lujaa kuin ikinä uskalsin. Keli oli huono ja Hanna lauloi vieressä ja niistä sitten mentiin ja päästiin niiden Kehä 3 voimalinjojen toiselle puolelle. Ja tuntui, että kesti kauan, mutta päästiin lopulta kotiin. Mä menin suoraan Faradihäkkiin, mikä mulla oli siellä kotona. Mutta tärinää kesti 4 vuorokautta. Eli tämä on paikka, missä mä oon käynyt 5 vuotta tutkittavana ja sen 5 vuoden aikana kaikki nämä tukiasemat on ilmestynyt tänne. Ne ei ollut vielä 5 vuotta sitten. Nyt on kokonainen pieni metsä täällä katolla. Suurin osa näistä tukiasemista on GSM, sitten siellä on laajakaista. Tuossa on virve, eli viranomaislähettimiä. Nämä on vain GSM, nämä pidemmät. Ja sitten nämä pienet laatikot on laajakaista. Tämä on Helsingin allergiasairaala HYKSin ainoa, Suomen ainoa allergiasairaala. Ja vuodeosastot ovat tuolla ylhäällä näiden alapuolella. Lähinnä lasten, mutta myös aikuisten vuodeosastot, eli ne paikat, missä kaikki pahiten allergiaa sairastavat ja astmaa sairastavat ihmiset ovat. Säteilytaso on niin kova tällä allergiasairaalan katolla, että jos pakotettaisiin olemaan täällä pari tuntia, niin mä saattaisin kuolla. Nyt jo nämä krampit on niin alkanut mennyt kaikki nämä paikat kramppiin. Ja ne ei avaudu heti, kun lähdetään pois täältä, vaan se tavallaan se suojamekanismi menee päälle ja jää. Huhut kertoo, että joku lääkäri, allergiasairaalan lääkäri olisi tullut myös sähköyliherkäksi. Ja joutunut eläkkeelle. Nyt en ole saanut vahvistusta. Tämä on maksimi, mitä voin olla täällä. Mä kävin pitkään HYKSin psykiatrisella poliklinikalla tämän allergiasairaalan lähettämänä ja yritettiin siellä keksiä, että mistä tämä sähköyliherkkyys voi johtua. Ensimmäisen kerran, kun tulin tämän psykiatrin vastaanotolle, ja kerron heti, että mulla on hirveän huono olo täällä, että täällä on jotain niin kuin nyt, että niillä on lanit päällä sairaalassa tai ulkoa tulee, ja mä tutkin ikkunasta, että onko tukiasema jossain suoraan ulkopuolella. Ja hän vaan istui siellä ja pokkanen ja seurasi mun niin kuin, mitä mä tein ja sitten mä kysyin häneltä, että onko hänellä joku kännykkä päällä tai että voiko hän sammuttaa. Me sammutettiin myös kaikki nämä neonvalot ja muut tietokone ja kaikki. Ja sitten se jäi kuitenkin tämä ärsytys päälle ja jatkettiin sitten keskustelua puolen tunnin kuluttua, niin hänen kännykänsä soi. Ja hän nolostui hirveästi ja otti sen kirjahyllystä kirjojen takaa esille sen kännykän. Ja sanoin, että oho, että hän oli unohtanut sen kännykän tänne. Kun tämä sairaus alkoi silloin 2003-2004, niin siihen liittyy hyvin syvää niin kuin traumatisoitumista myös, eli ihan psyykkistä pelkotilaa. Eli kun 1-2 huomaa, että ruumis tärisi, jos telkkari on päällä, niin se on aivan selvä, että kun ei ymmärrä, mistä tämä johtuu. Ja kun menee lääkäriin, niin lääkäri sanoo, että olet hullu. Että se ei voi täristä, se ei voi reagoida tuolla tavalla. Niin kyllä tässä on mukana ollut äärimmäisen kovia niin kuin psyykkisiä niin kuin koettelumuksia ja että on jaksanut kestää tämän.
se oli niin läpinäkyvä se strategia, että ensin oli tällainen 3. asteen kuulustelu ja semmoinen erittäin hyökkäävä, aggressiivinen menettely, jossa ilmeisesti minun oli sitten tarkoitus murtua tavalla tai toisella. Ja sitten tämä pelastaja tuli, joka oli sama henkilö, tämä psykiatri, ja olikin maailman paras kaveri ja ymmärsi kaiken. Ja sitten lopuksi hän sanoi, että hän ei kyllä pysty nyt auttamaan minua tässä sähköyliherkkyysasiassa, että kyllä ainoa keino on se, että minä nyt heittäydyn hulluksi. Että jos olen 6 kuukautta hulluna, niin kyllähän silloin pystyy tarvittavat paperit kirjoittamaan ja keinot löytämään. Näen tuon, missä se menee. Otsas tuolla. Jos työkyvyttömyyseläkettä hakee, niin siihen ei riitä oikeastaan se, että tämmöinen tilanne näyttäisi olevan ja että yleislääkäri käynyt ja katsonut, että tämmöinen on tilanne, että sitten siihen yleensä vaaditaan sitten erikoislääkäri lausuntoa arvioa siitä tilanteesta. Et sehän siinä on sitten, että miten sen saa. Sähköallergiahan ei ole kai tällä hetkellä niin kuin virallinen sairaus, että sitten niin sillä nimikkeellä se tuskin menee läpi. Että sitten siinä pitäisi olla joku muu sairauden nimike sitten ja se vähän, mitä mä nyt sitä vilkaisin läpi, niin yleensä, missä oli juttua näistä, niin että on just se ollut sitten näitä psykediagnooseja tai vastaavia. Sitten jos muuten on ihan perusterve ihminen, ettei ole muuten mitään työkykyyn vaikuttavia sairauksia. Mutta että kyllä se aika nahkeessa tulee olemaan se työkyvyttömyyseläkkeen läpimeno. Joo. Kun on tämmöinen aika lailla niin kuin subjektiivinen oireisto. Plus, jota on niin kuin vaikea sitten nyt tämän tilanteen takia niin kuin selvittää. Että tämä on vähän semmoinen niin kuin puu ja kuoren välissä sitten tuo tilanne. Osa usko sairauteen ja osa ei uskonut, että ihmisten suhtautuminen tähän sairauteen yleensäkin oli yllätys sillä lailla, että se on ollut niitä rankimpia asioita. Ehkä rankin asia oli ne oireet sitten, kun ne tuli pahimmaksi, mutta hyvin rankka asia on ollut tämä huomata, että joutui kiistakapulaksi ihmisten keskuudessa. Eli siitä kiistellä, että onko se nyt oikeasti sairas vai onko se luulosairas vai onko toi psyykkistä vai mitä toi on. Että johtuuko ne todellakin kännykästä ja tietokoneesta, niin kuin mä sanoin heille, vai johtuisiko ne nyt sitten, että sillä on vaihdevuodet tai nyt se on seonnut tai että se on niin herkkä ihminen, toi on kyllä ihan psyykkistä. Osa ystävistä kyllä uskoi ja ymmärsi ja pystyi antaa mulle tukea ja se on todella ollut todella tärkeää. Ja osa ei koskaan pystynyt sulattamaan, että jotkut aivan lähimmistä ystävistä päätti lopulta kääntää selkänsä, koska eivät voineet ymmärtää ja se alkoi sitten pikkuhiljaa tämä sairaus heitä ärsyttää, koska pitää sulkea kännykkä ja ei voi tehdä sitä, eikä voi tehdä tätä, eikä voi mennä tonne, kun aina on jotakin sähköä ja kaikki johtuu sähköstä. Aviomiehen oli erittäin vaikea ymmärtää tätä sairautta. Aika pian hän hyväksyi kyllä sen, että kännykästä saattaa tulla oireita, mutta koska minun sairaus eteni ja paheni, niin
erittäin vaikeaa oli ymmärtää esimerkiksi, että autosta voi tulla myöskin oireita. Onko ovimäärällä väliä? No ei oikeastaan. Koneella? No ei silläkään oikeastaan. Lasten oli taas helppo ymmärtää ja he kaikki oli todella mulle semmoisia tukijoita tässä koko ajan. Ei se oikein vaikuta, mutta on tää vähän liikaa. Paljonko se näyttää? Semmosta 90. Joo. Vähän liikaa näyttää. Liikaa? Liikaa näyttää tässä autossa. Joo. Tää on 1.8 Turbo 2000 mallin Audi. 80 000 vaan ajat. Miltä Audi näyttää. No nyt nousi 70. Mites kun painaa kaasua, niin ei oo kyllä kovin hyvä. Elikkä tossa olisi tommonen 2001 vuoden mallia oleva Renault ja se on kuitenkin alle 10 000. Nousi ihan hirveästi 600 nousee lukema, kun käyttää se. Nyt nousi 900. Kato, otetaanko se täältä sinne asti? Tosi hyvät lukemat. On paljon paremmat kuin muissa. Tietysti vuosien saatossa nämä perusvarusteet on lisääntynyt, mutta kyllähän tässä kaikki vaadittavaa. Sitten vaan mennään tekemään paperit sisään. Tämähän on akulla toimiva tai batterilla. Joo, tämä ajattelin, että se ohjaus ei ole täydellinen, mutta että kun se roottori tuossa nyt kohta sitten pyörii, niin sitten ne johdot oli olevinaan suojattu, mutta että... Ja tämä laite on tarkastettu sillä lailla, että ei se reagoi ulkopuolisille. Ja tuosta toi infrapuna-kanava, infrapuna-säteily lyhyeltä matkalta. Tiedätkö, onko muissa maissa niin tehty sähköyliherkillä juuri tällä tavalla? On tehty se, mutta mä kysyn tutkijoilta Moskovassa. Fysiologin instituutissa, ne tekee samalla tavalla, tai lähellä samalla tavalla, vaan laitteista on parempi. Joo. Enemmän sitä erilaisia laitteita, ja tutkimusinstituutti siellä pystyy tekemään enemmän kuin täällä kotona. Joo. Ja ne on myös tutkinut sähköyliherkkiä. Joo, kyllä. No, siellä toi laitoksen yhteydessä keskus, joka kerää tiedot magneettikentistä. Joo. Ja jos magneettikentän taso ylittää tietynlaiset arvot, sitten ilmoitan väestölle, että esimerkiksi sairaat ihmiset, heitä pyydetään pitämään lääket lähellä. Ihan totta. Seurasi ne silloin näitä sää- ja avaruusilmiöitä? Seuraan ja muita ja myös sähkömagneettiset kentät ja genetikoiset kentät. Seuraan niitä. Elektrodithan ne pysyy muutama tunti muuttumattomana, että voi sitten kävellä sitten tässä laitetta kontaktit päälle. Joo. Nämä siis mittaa sähköisesti. No, siis, kato, sydän tuottaa sähköiset impulssit. Joo. Ja niitä luetaan. Joo. Ja sitten vahvistetaan. Joo. Ja sitten se batterivahvistus. Joo. Täysvirta ja... Oho. No niin, nyt on paikalla. Latautuu hitaasti.
tässä vaunussa, kun mä oon yksin, niin silloin mua pelottaa se, kun ei kuitenkaan tiedä tätä sairautta, että miten se etenee. Että onko se jo pysähtynyt ja alkaisi jossain vaiheessa sietää sähköä vähän enemmän vai voiko se mennä vielä huonommaksi. Ja löytyykö mulle sellaista paikkaa, missä mä voisin liikkua ulkona ja elää vähän normaalimpaa elämää, vaikkakin ilman sähköä. Ylipäätänsä nimenomaan löytyykö sellaista paikkaa, missä mä voisin olla ilman sähköä ja missä ei olisi masto ihan vieressä. Mitä katvealuetta tuskin löytyy, mutta jos löytyisi joku parempi paikka, mihin pääsisi, se on niin kuin mielessä tietysti koko ajan vai että jos ei mitään löydy, niin miten sitten käy, kun ei saa nukuttua eikä muuta, että sitten sitä todella ajattelee, että ehkä tähän sairauteen voi kuollakin. Mutta kyllä täällä Suomen maassa jossakin on joku paikka, missä voi elää. Luultavasti. Ehkä. Tai sitten ei. Sitä säteilyähän lisätään koko aika. Että vaikka nyt onkin joku paikka ehkä jossain, niin ei sitä tiedä sitten onko huomenna. Olin mukana tällaisessa ryhmässä, jossa sähköyliherkät ihmiset ympäri maailmaa etsivät tällaista turvapaikkaa jostakin päin maailmaa. Filippiinien saaristosta niin löytyi tämmöinen paratiisisaari. Se oli myynnissä ja me kerättiin tietoa siitä ja hirveästi oli kuvia ja tekstiä siitä paikasta. Ja yhdessä sovimme, että joo, tämä voisi olla sellainen, missä voisimme elää, eikä pelkästään selviytyä. Joku lähti sitä selvittämään vähän tarkemmin ja selvisi, että se onkin alue, johon ollaan rakentamassa öljynporauslauttoja tai tämmöistä öljynporauskeskusta tavallaan. Ja ilmeisesti sen takia olivat myynnissä ja suhteellisen halvat. Sehän tarkoittaa sitä, että siellä on ihmisiä ja on sitä langatonta liikennettä ja muutakin liikennettä. Että vähän ikävähän se oli. Se olisi ollut hieno juttu. Minä olin ainakin lähdössä sinne. Eli jos aloitte alusta, että tällaiset mittaukset, kun tulokset saatu, ensimmäiset tulokset näkyviin, aina täytyy varmistaa, että analyysit tehty oikein. Joo. Sen takia mä oon lähettänyt data Venäjälle, että onko tehty mitä menetelmällisiä virheitä, niitä ei ole, eli mittauksia on ihan oikein suoritettu, kaikki muu. Joo. Sitten ihmettelin, että miksi näin sarjan välillä on eroja. Sitten mä lähdin aikataulu ja toi selastus, mitä siinä on. No, sitten se tuli vastaus, että ihan selkeä. Joo. Reaktio, eli herkkyys sähkömagneettiselle allalle. Ja laivan toiminnan aikana tuli ylimääräinen purkaus 900 mikrovolttia. Eli se on hyvin paljon? 10 kertaa enemmän kuin normaali taso. Eli siinä sellaiset jaksot, joissa on ihan piste vieressä. Joo, kyllä. Näin. Joo. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa se, että sydämi ei se nouttaa enää säätelymekanismia. Yrittää ihan viimeisellä puolustuslinjalla. Ja keskiarvo, siinä melkein 127, liian korkea. Eli tässä vaiheessa se on vaara, että verisuoni jossain voi puhkea.
Jos on kalkkiutunut verisuoni, joka siis hyvin jäykkä, tällainen äkillinen verenpaine nousu voi aiheuttaa oireita. Sehän on ihan karmi juttu, kun ajattelee, että nämä laivat on koko ajan täällä. No, joo, mutta täytyy mitata vielä myös toi säteilyn voima, kuten miettii, jos ikkunoiden laitetaan joku metalliverkko. Ei se kovin miellyttävä, niin kuin vankilan sisällä olisi. Täytyy joku ratkaisu keksiä sille. Aika järjettömältä tuntuu asua yksin jossakin korvessa, missä ei ole ketään 5 tai 10 kilometrin säteellä, niin onko se elämisen arvoista elämää asua yksin sellaisessa vai onko se eloon jäämistä vain elon jäämisen takia? Ja herää kysymys, että kannattaako sitten jäädä eloon sellaisen takia, kun ei pysty mitään järkevää tekemään. Pääministeri Matti Vanhanen on tyytyväinen kotitalouksien laajakaistayhteyksien voimakkaaseen kasvuun. Vanhanen arvioi Kesärannassa järjestetyssä tietoyhteiskuntaohjelmatilaisuudessa, että hallituksen tavoite 1 miljoonasta laajakaistayhteydestä ensi vuoden loppuun mennessä täyttyy. Liittymiä hankitaan nyt jopa nopeampaan tahtiin kuin aikanaan matkapuhelinliittymiä. Vanhasen mukaan liittymän kasvu on tärkeää yhteiskunnan tehokkuuden ja palvelujen parantamiseksi. Meillä on 90% kuntakeskuksista on laajakaistaverkkojen tavoitettavissa jo nyt, mutta sitten on vielä aika paljon myös taajamaverkostoa ja haja-asutusalueita, joihin palvelut eivät ulotu, myös saaristoalueita. Ja kaikki eivät ehkä halua, mutta kyllä sitä vähitellen kaikki tarvitsevat. Esitän seuraavassa mielipiteeni niistä muutoksista, jotka hallitus esittää viestintämarkkinalakiin. Käytännössä muutokset johtaisivat nopeassa tahdissa niin sanotun lankapuhelinverkon alasajoon Suomessa.
Vastustan jyrkästi nykyistä lakiesitystä muun muassa edellä esitettyjen syiden takia, mutta lisäksi seuraavista syistä. Tänä vuonnahan kävi ilmi, että te Soneran puolella te olette ihan tosissanne ja tulette lopettamaan lankapuhelin liittymät. Ja mun tilanne on se, että tämän sairauden myötä niin mä en voi missään muodossa käyttää kännykkää. Kun paan kännykään tähän korvalle tai handsfreelle ja kun se muodostaa sen yhteyden, eli kun se heittää tavallaan sen ankkurin kenttään ja lähettää sen ensimmäisen säteilypiikin, niin se tuntuu siltä, kun joku löisi naulan mun aivoihin. Tämä on vain yksi niin kuin miljoonista oireista, mitä tämä aiheuttaa. Että se aiheuttaa tietysti, kun on Helsingissä, kun meidän tavarataloja ja kauppoja ja muuta, niin tulee erilaisia lihastuntemuksia ja hermotuntemuksia. Jos meillä olisi täällä nyt tukiasema tuossa seinällä ja meillä olisi 10 wattia päällä täällä, niin kukaan meistä ei olisi täällä 2 minuuttia pidempään. Se on se on aivan varmaa niin. Oletko sä koskaan kokeillut? En ole kokeillut. Oletko sä istunut koskaan ison tukiaseman edessä? En mä itse asiassa ole koskaan ollut ison tukiasema. Mä oon ollut itse asiassa asunut lähellä radiomastoja, mutta en mä itse saanut mitään tuntemuksia. Ainoa ongelma oli se, että meidän radiot toimi huonosti. Eli asuttiin Pohjois-Tapiolassa, jossa oli nämä radiomastot. Mutta ei ole mitään omakohtaisia kokemuksia. Tämä on realiteetti. Tämä ei ole mikään kuvitelma. Tämä ei ole mikään psykologinen, tällainen mentaalinen niin kuin juttu, vaan... Sitä ei varmaan mulle tarvitse todistaakaan. Tässä vaan sitten tullaan niin kuin siihen kysymykseen, että kun me ollaan keskusteltu näistä meidän lankalinjoista kautta sitten kännykkälinjoista, että silloin kun valtio on niin kuin tehnyt päätöksen myydä tai ensin niin kuin yksityistää Soneran pörssiin ja sitten vielä myydä niin kuin suurimman oman osakeomistuksensa Ruotsiin ja samaan aikaan meillä on muutettu tätä regulaatiolainsäädäntöä. Että Sonera joutuu niin kuin Suomen markkinoille toimimaan ihan normaalissa kilpailuolosuhteissa. Että jos me nostetaan ne sille hintatasolle, että asiakkaat maksaisi edes noin suurin piirtein kustannukset, niin se hinnan nousu on niin korkea, että sitä ei hyväksytä. Ja siitä lähti niin kuin tämä toinen valinta, että me siirryttäisiin tarjoamaan langattomasti. Yleensähän niin kuin tämmöiset erilaiset apuvälineet, mitä tarvitaan, niin terveydenhuolto tai sosiaalihuoltohan niitä maksaa. Että miten tämä teidän tilanne on sitten tässä? Suomessa niin me ei suhtaudutaan kuin hulluihin tai vielä pahemmin, en tiedä edes mitä sanaa keksisi, joka kuvaisi sitä. Vaan kaikkialla vaan etenee nämä tekniikat. Kohta on tullut se 4G ja